yksinäinen pitkä tie, yksinäistä miestä vie. Ja nyt nimittäin käännetään, koska jos ei käännetä, niin ollaan Ruotsissa ja sinnehän me ei haluta. Torniohan on siinä mielessä mielenkiintoinen kaupunki, että tämä itse tämä ydinkeskusta, joka on muuten valtava, niin sehän on saaressa. Ja menee silta, on uusi silta ja sitten on vanha silta ja me mennään ilmeisesti tätä uutta siltaa nyt yli. Ja tuolla on vanha silta. Käteesi osoittamassa suunnassa. Joo. No sen verran voin kertoa, että on tämmönen mielenkiintoinen hahmo täällä kuin Musta Parta. Tullaan tutustumaan siihen sitten myöhemmin, kun löydetään tässä päivän aikana niin tuota meidän vieras, mutta se ei olisi mikään on mielenkiintoinen tarina. Huunan tuuleen, waaah! Tiedätkö tuommoista biisiä? Joo. Se Arttu Viskari uusi biisi. Se on. Ootko katsoa Arttu Viskari? Arttu Viskari, se on kovaa heittelee tavaroita. Se oli oikeesti jo hyvä. Mutta jos mä pysäytän tuohon levikkeelle, niin käväisessään hakemassa ne kuvausrajut, niin lähden mä hakkeen se ensimmäinen muuttuja. Eihän se ole mikään, miepä hae. Älä säikähä. Ui, säikähisi. Mä oon Niko. Haluatko hiusten muodon muutokseen lähteä meidän mukaan? Kiitoksia, mutta ei kiitos. Mulla on työt alkamassa, mitään kyytiä tässä. Ehkä me uskotaan sitten tää. Joo. Kiitos. Kiitoksia. Hei hei, älä mene. Mulla olisi semmonen ehdotus, että oisko mahdollista, että saatais leikata ja värjätä ja laittaa sun tukkaa ja antaa sulle vähän samppoota ja hoitoainetta ja muita hiustuotteita kotiin huomenna? Miksi? No, ihan vaan hyvän tahdon Elena. Ja sitten toinen syy on se, että me kuvataan tämmöstä Napapiirin parturit-sarjaa. Ja samalla me sitten ehkä haluttais uusia myös vähän sun vaatetusta. Entiset on mainiot, mutta kuuluis tähän pakettiin. Ne lähtisitkö tai lähdethän mukaan? Hiljaisuus. Minun mielestä ainakin täällä pohjoisessa on ollut aina niin, että hiljaisuus tai sitten vastaavasti taas puhuminen, niin se on myöntymisen merkki. Et voidaanko laskea näin? No, vissiinkin joo. Tää on ihan mahtava homma. Hei, minkälainen sulla on huomispäivä? No, ei minkäänlainen. Joo, meillä on ihan sama juttu. Paitsi, että me huomenna voitais ottaa sut matkaa sinne, tehtäis huomenna se muutos aamu 9 aikaa, niin tän Hair Heroes -kampaamon kanssa, onko tuttu paikka tossa muutaman sadan metrin päässä? Joo. Elikkä huomenna aamulla aloitettais se muutos, sen jälkeen kun olisit valmis ja saatais katsottua minkä näköinen lopputulos tuli, niin sitten illalla pikkuperliinissä olisi keikka, mihin sä voisit ottaa pari kaveria mukaan ja lähettää sitten sinne porukalla, niin tuntuisiko tää olevan passeli juttu? No joo. Tää kuulostaa enemmän kuin hyvältä. Lähetään toteuttaa tätä suunnitelmaa ja kävästään ensin tuossa kampaamassa vähän tutustumassa ja miettimässä, että minkälaista mallia sä voit itse kertoa vähän, että mitä toiveita sulla olisi. Ja sitten huomenna lähdetään toteuttaa itse muutos. Hei, kiitos ihan super paljon, että lähit mukaan. Nyt on Jaska semmonen homma, että vaikka paljosta tiedänkin, niin vaatteesta en tiedä juuri mitään. Niin pakko mennä kysyä tuosta La Perlestä, niin Rosalta apua, jos se nyt ylipäätään on siellä, mutta lähdetään katsomaan. Kyllä se näyttää siellä olevan viikkaamassa pyykkiä, eikö vaatteita. Moro! No hei Niko! Mites menee? Hyvin menee, mites sulla? Ihan ok, mä tarvisin vähän jeesiä. Meillä on yksi semmonen muuttuja tossa, jolle tehdään huomenna tukkaa. Ja joo, näytä. Sille pitäis saada vähän vaatetusta. Mitä sä oot mieltä, onnistuuko? Joo! Kyllä me hänelle vaatteet löydetään. Joo, lähden mä hakkeen. Joo. Kuvaahan ammattilaisia välillä. No niin,
Pärjäänkö mä näillä? Sä pärjät näillä. Joo, mä soittelen, jos tulee jotakin ongelmaa. Joo. Nähdään taas. Hyvä. Moi moi. Moikka. Nyt Jaska mennään, eikä meinata. Okei, meillä alkaisi olla aika hyvällä mallilla, eli on se muodonmuuttuja, se saatiin heleposti. Sitten käytiin esittelemässä se tuolla Hair Heroesin kampaamossa, että suurin piirtein tietävät mitä tekevät. Sitten saatiin La Perlesta ne kamaat sille, että on jotakin mitä laittaa huomenna päälle. Eli periaatteessa aamulla kun polkastaa itsemme käyntiin, niin pitäisi olla kyllä aika selvillä vesillä. Nyt arvon kuulija pitää lähteä laittaa tukkaa. Muodonmuuttaja odottaa jo puiston penkillä ja me ollaan kohta 10 minuuttia myöhässä, niin kuin tapoihin kuuluu. Ja sitten suunnataan Hair Heroesiin ja katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Ja tänään me tullaan tapaamaan semmonen vieras kuin Mira Sunnari. No niin, nyt aletaan olla aika lähellä. Pitäisikö jättää auto tähän? Hei, tuolla se Iida odottaakin tuolla penkillä. Mä jätän tähän auton ja otan takkia päälle, siellä on nimittäin sen verran filiposempia. Alkaa simolaista paleilee. Huomenta. No huomenta. Saitko nukuttu? Sain. Vai ootko itkenyt koko yö? En. Lähetään se Hair Heroesin liike on tuossa ihan vieressä, niin mennään suoraan sinne. Moro. Moi. Nyt me tultiin tämän hahmon kanssa täällä. Terve. Moi. Mites menee? Hienosti. Mitä Lotta? Moi. Ei mitään. Iida. Hengissä. Tervetuloa Tornioon. Kiitos. Kitti. Hei. Joko te heitte miettiä, että mitä sille Iidalle tehtäisiin? No joo, vähän tuossa mietittiin. Kyselin Iidalta vähän sen toiveita ja sitten mikä on semmoinen ehdottomasti ei. Joo. Mm. Niin päästiin sopimukseen. Joo. Iidakin oli suurin piirtein tyytyväinen vaikka oli mukana. Joo. No eikä sitä turhaa sen enempää. Pitäisikö alkaa saman tien tekemään, että pysytään aikataulussa? Joo, niin. Ole hyvä, tule tän. No niin, Iida, me eilen vähän juteltiin jo siitä, mitä sulla on täällä käsittelyjä alla. Eli hiusta on käsitelty aika lailla. Ja sen kyllä tunteekin täältä latvasta. Aletaan hommiin. Mä teen siihen ensin vähän värin purkua tänne latvaan. Jonkun verran lähtee täältä latvasta pois. Niin kuin huomaat itsekin, niin se on siitä vähän käsitelty toi latva. Eli nyt Iida, mä laitan sulle tänne semmoista kevyttä vaalennuspesua. Tässä on se Pro Cortex -suoja-aine mukana, mikä suojaa sitä sun hiusta. Ja tää on kevyt vaalennuspesu, millä me saadaan vähän tuota mustaa tuolta latvasta purettua. Ja tää on kevyempi käsittely entä esimerkiksi normaali vaalennus tai raidoitus. Säästetään sitä sinun hiusta. Ja miltä se Iida tuntuu? Ootko ikinä ollut näin onnellinen? No ihan hyvältä tuntuu. Joo, ymmärrän. Joo. Ja hiuskin ilmeisesti Anu näyttää siltä, että on lähtenyt vaaleneen. Joo, se purkaantui tosi kivasti. Tuo musta saatiin vähän aukastua sitä hiusta ja tosi hellävaraisesti. Joo, ja nyt tuossa on paljon vaihtoehtoja, että esimerkiksi hyvää vihreä tai joku tämän tyyppi, niin se on helppokin laittaa tuohon. Mut katsotaan, minkälaista väriä siihen keksitään. No niin, Iida. Nyt me ollaan tehty se vaalennuspesu. Ja se vaaleni tosi kivasti, se musta lähti sieltä latvasta purkaantuu. Ja hius on tosi hyvässä kunnossa, terve. Ja nyt mä kuivaan sen, mä näen mikä siinä on nyt se pohja. Niin pystytään sitten sen jälkeen vasta päättää, että mikä väri me siihen laitetaan. No niin, nyt me saatiin tuo vaalennuspesu tehty ja aletaan laittaa sen väri. Niko, teekö mulle väriä? Joo, totta kai. Minä olen vanha maalisekoittaja. Mä lähden tänne komeroon, niin huutele sitten mitä laitetaan. Joo, tehdään tyve ja latvaan eri värit, eli kaksi eri väriä.
sanoa, milloin mä näytän parhaimmalta. Ei vieläkään. Valitaan Iidalle sopivat tuotteet, millä se saa sen tukan piettyä kuosissa. Ja mun mielestä tärkeimmät on tietenkin se, että löytyy shampoota, koska Iidakin vähintäänkin kerran kuukaudessa pessee sen tukan. Niin valitaan sopiva shampoo, siihen sopiva hoitoaine, vielä painostetaan voimakkaasti, että muistaa käyttää sitä. Ja sitten joku hiuksiin jätettävä hoito ja muotoilutuote, millä sen saa sitten se tukan piettyä kuosissa, vaikka olisi kovakin tuuli. Niin mä ajattelin, otetaan Grazetelta nämä tuotteet. Grazetelta löytyy asiantuntijatuotteita, mitkä ihan todella hyvin kyllä pelaa ja varmasti toimii Iidan hiuksissa. No nyt kun Anu on päästy tähän leikkausvaiheeseen, niin mitä sä oot mieltä siitä, kun monesti on kuullut sanottavaa, että hiusten leikkaus, että sehän on helppoa kuin heinänteko, niin onko se sitten niin helppoa? No ei se aina ole helppoa. Kyllä siinä on tiettyjä lainalaisuuksia, mitä täytyy ottaa huomioon asiakkaan kasvonpiirteet, mahdolliset pyörteet, miten hius asettuu, miten se laskeutuu, minkä laatuinen se hius, onko se karhea, pehmeä. Kaikki semmoiset otetaan aina siinä leikkauksessa huomioon. Ja aika paljon hiusten leikkaaminen on matematiikkaa, että se on kyllä aika uskomaton juttu, että sitä ei tule aina edes ajateltuakaan. No nyt ollaan siinä kohti menossa, että tukka alkaa olleen valmis ja Lotta on päästetty puikkoihin tekemään meikkejä, niin kerrohan Lotta ihan lyhyesti, minkälaista meikkiä ajattelit tehdä? Semmoista kesäistä nättiä meikkiä. Ei liikaa, mutta ei liian vähänkään. Joo, ja ainakin maalikosilmään niin näyttää tosi hyvältä. Mut pitäisikö tehdä niin, että nyt kun meikki alkaa olleen kohtapuolin valmis, niin me lähdetään hakemaan Mira Sunnari, se on meillä vieraana. Me lähdetään Lappian musiikkipuolelta se etsimään. Niin nähdään sitten siinä keikkapaikalla ennen sitä keikan alkua. Okei. Ei muuta kuin tsemppiä teille. Joo. Niin me lähdetään Jaskan kanssa hommi. Hyvä. Pitäkää hauskaa. Samoin. Moidon. Moi moi. Nyt on Jaska semmonen homma, että tukka on tehty ja lähdetään hakkeen tuo Sunnarin Miraa. Tiedätkö, kuka se on? Tango Kuningatar 2001. Se on justiinsa nimittäin se. Ja Mira asuu Torniossa ja asunut pitkään ja tehnyt mittavaa uraa musiikin parissa, niin mä luulen, että se on just sopiva henkilö meille esittelee Torniota, mutta kävästään tuossa ravintola Pikkuperliinissä heittämässä nuo illan keikkavehkeet, niin saadaan semmoinen jännityspinta. Sitten lähdetään hakemaan Mira. Selvä. Täällä pääsee alkaisi olla aika hyvällä mallilla. Saatiin roudattua kaikki paikalle ja totta kai itse tehtiin kaikki, niin hyvää tulee. Ja saatiin pikku soundcheckki tehtyä. Loistavassa vireessä oli kaikki muu paitsi laulaja. Ja nyt sitten lähdetään Lappian musapuolelle, niin lähdetään hakemaan Sunnarin Miraa ja katsotaanpa mitä keksitään. Nyt ollaan musapuolen pihalla ja ainakin se Mira sanoo olevassa täällä, mutta lähdetäänpä ottaa selville, että löytyykö sitä. On täällä kyllä sokkeloita. Täältä kuuluu musaa. Lähdetäänpä katsoa tänne. Moro, moro! Hei! Anteeksi, että tultiin kesken kaiken, mutta saahanko sen verran keskeyttää, että moro! Moikka! Terve. Teillä oli bänditreenit kesken. Joo, tässä. Onko ihan hirveän törkeetä, jos varastetaan tuo Mira, jos se lähtisi meille vähän näyttää paikkoja? Niin. Tuokaa lauantaina takaa. Ei mitään, ei luvata, mutta yritetään. Mut jos passaa, niin lähdetään katsoa vähän mestoja. Lähdetään. Eli missäs meillä oli se tarkkaama?
Kuule, ei harman takaa hajua, että mä seuraan tuota kameraa, niin kai me sinne viimeisessä jossain vaiheessa. Onko? Jaha, mitäs täältä löytyy? Täältä löytyy kuule huikeasti. Jaha, käydään. Kuputellaan, jos täällä on joku, mie koputa ensin. Ei se haittaa. Terve! Moikka. Hei! Teillä on täällä ihan sessiot menossa, mutta haittaako, jos me tullaan vähän se tänne kattelemaan? Hei! Jos me ihan sekunti istutaan, niin älkää laittako pahaksenne. Kerrohan vähän tästä Lappiasta, Lappian studiosta. Ainakin minun silmään tämä näyttää. Mä oon täällä ollut ennen tätä remonttia itsekin käymässä. Ja, mutta nyt tämän remontin jälkeen varsinkin, niin tämä näyttää kyllä ihan huikealta tämä paikka. Mm. No siis tämä on aivan huikea paikka. Täällähän voi tehdä hyvin erilaisia projekteja. Ja iso mesta, useampia studioita ja ihan huippuluokan tää tavaratkin täällä, tekniikat sun muut, että täällähän on aika vasta uusittukin ja laitettu uusiksi näitä paikkoja. Että. Kyllä tää ainakin, mikä oma kokemus on studiosta, missä muutamissa on käynyt, niin kyllä tää on niinku aivan luksuspaikka moneen verrattuna. No, siis täällä on vaan huikea käydä. Minullakin on kokemuksia erilaisista, että ihan olen komerossakin laulanut, että niin onhan tämä aivan eri meininki, kun tänne tulee. Joo, kyllä. Tekemään. Koululaisilla on kyllä mahtavat puitteet, ettei ainakaan siitä ei jää kiinni. Ja Lapissa, Torniossa, niin, että tämä on upea. Täällä osataan. Mm. Mm. Mites Mira, minulla tuli semmoinen asia mieleen, että kun sä oot vuosikausia tehnyt tätä musiikkia ihan ammatikseen ja sulla on sitä valtava hyvä kokemus, niin kerro vähän, että mistä se kaikki sitten alun perin oikein alkoi? Se alkoi kuule ihan, siis se kipinä jo ihan pikkutytöistä asti, että Paatipunkassa olen laulanut ensimmäiset lauluni äitin kanssa. Se on siis Kylpyamme. Mä menisin just kysyä, että mikä se on. Pikkutyttönä ja sitten se saa aina musiikkiluokalta kuoroihin ja näin poispäin. Ja sitten aloin jossain vaiheessa tekemään myös omaa musiikkia ja sitten vähän kilpailemaan siellä täällä, testailemaan siipiä. Ja sitten olen ollut tausta, no oikeastaan missä se ensimmäinen tulikaste on tullut, kun olin Dani mukana taustakuoroissa sitten aikanaan. Ja pääsin näkemään sitä maailmaa sieltä isommiltakin lavoilta. Ja sitten tangomarkkinoille meni jossain vaiheessa ja sieltä kirkkaimman kruunun hain. Ja sittenhän se on mennyt monipuolisesti musiikin parissa. Ja teatteria ja näin poispäin. Ja hieno ura sulla on kyllä ollutkin ja varsinkin tällä seudulla, niin kaikki varmasti tietää ja tunnistaa äänen. Ja mitä mäkin kävelin sinne treenikämppään, niin vaikka on sun lauluja kuullut, niin tuntuu, että on kyllä upean kuulosta. Kiitos. Mut hei, onko sulla joku toinen paikka, missä me voitais täällä käydä nopsoa? On kuule tällas vaikka ja mitä. Lähetämme seuraavaa katsoa. Hyvä. Hei ja kiitos teille. Kiitos. Misäs me nyt sitten ollaan? No, nyt me ollaan täällä meidän musiikkitalon salissa. Jaha, ainakin tilaa on, jos ei muuta. Täällähän on paljon erilaisia produktioita, kyllä tosiaan suurproduktioitakin. Okay. On konsertteja ja musikaaleja. Ja aivan niin kuin oltaisiin jossakin oikealla konserttilavoilla, niin täällä pystytään koulun sisällä toteuttamaan. Todellakin kyllä ja huikeeta onkin. Ja täällähän he koululaiset itse toteuttaa, mutta sitten ne tulee paljon myös vierailevia. Et mä oon itsekin käynyt täällä konsertoimassa. Ja mut hei, kiva, että sä näytit tämänkin paikan. Mä mietin, että lähdetäänpä käymään siellä seuraavassa paikassa, mistä vähän jo kerroitkin. Mä luulen, että se on monelle hyvä yllätys. Okei, näitä mennään. Mennään. Mitä sä, Mira, tekisit, jos et sä olis lauloja? Pikkumuksuna olin päättänyt sen, että musta tulee astronautti. Kai mä olisin sitten astronautti. Ei se myöhästä vieläkään. Et koskaan haaveillut olevasi kampaaja. Kuulepa, olenpa haaveillut. No on se ollut muuten aivan. Koska astronauttihan voi olla kuka tahansa, mutta kampaaja on sitä ihan eri juttu. No niin, nyt oltais perillä sitten. On se kyllä julumetun kokoinen tuo koski, kun tästä kattoo. Tää on. Komia se on. Joo. Ja toisella puolella on Ruotsi. Joo. Sinne voi huuella, hei Sansverje! Mutta sen kunniaksi mä oon pukeutunut tämmöiseen sinikeltaiseen vaatetukseen, että sininen löytyy, keltaista on kengissä. Lähden mä käymään lähempänä rantaa, niin katsotaan miltä näyttää. Mennään. Kato, siellä on. Siellä ollaan.
Eikö se ole sillä tavalla, että täällä on ihmiset jo vuosikymmeniä ajan harrastaneet tätä lippuamista näissä samoissa maisemissa? Kyllä joo. Niillä on pitkät perinteet. Ja edelleenkin tästä, kun ajettiin tänne rannalle, niin tuolla oli kaveruksia niin lippuamassa. Et kai ne on edelleenkin voimissaan sitten nämä samat tyylit. Joo. Ja mikä mä olin oikein ymmärtänyt, niin onko se vissiin järjestetä ihan sieltä ohjelmaakin, turistitkin saavat käydä lippuamassa. Uskomattoman kauniin näköistä on kyllä. No nythän me ollaan sitten oikeastaan nähty kaikki, että lähdetäänkö takaisin kaupunkiin? Yes. Missäs me nyt ollaan? No nyt me ollaan Grand Hotel Musta Parrassa. Jaha. Ja tuollahan se Nona meitä ootteleekin. No katohan vain. Moi. Moi. Tervetuloa. Kiitos. Kiva kun tulitte. Kylään. Kiva tulla. Moro, moro. Moi. Saahanko me tulla kattoo sun hotellia? Tulkaa peremmälle. Ja meillä on yksi erittäin visainen kysymyskin sua varten, niin johata meidät jonnekin, missä voidaan vähän jutella. Toivottavasti osaan vastata. Tulkaa tänne päin, mennään katselemaan vähän. Okei. Okay. Elikkä tässä ollaan hotellin ykköskerroksessa ja tuolla on meidän vasta-aukastu loungebaari. Tässä on tämmöinen joka sään kestävä terassi tehty. No niin. Mikäs tää on ennen ollut tää rakennus? Tämä on oikeastaan tunnetuin Torniossa, tai tunnetuin formaatti, sillä on ollut lukio. Eli Tornion yhteisössä on lukio. Okei. Okay. Mutta tämä talo on nähnyt monenlaista, että tämä on toiminut järjestelykeskuksena tuossa 2014. Ja toi vanha osa on sitten joskus ollut myös sotilassairaala. Okei. Okay. Tuolla 1900. No siinä historiaa riittää kyllä. Kyllä vain. Upean näköinen tämä kyllä on tämä paikka. Ja tämä tila, mihin me nyt mennään, niin on entinen koulun ruokala. No Mira, kun sä tuossa rappusilla sanoit, että tää on Grand Hotel Mustaparta, niin nyt sitten totuuksia tiskii, että tuolla etelässä asti on tästä Mustaparrasta puhuttu, että kuka se nyt sitten oikein on? Jompikumpi nyt avata mulle. Minä siirrän Nonalle tämän. Kiitos. Mustaparta on ollut Iisakki Mustaparta, joka on asunut tässä alueella 1770-luvun tienoilla. Ja voisin melkein sanoa, että se on ollut torniolainen Robin Hood. Elikkä Iisakki oli talonpoikainen, joka päätti, että jotenkin on saatava viljaa tänne. Ja kun elettiin Ruotsin vallan alla, niin vain porvareilla oli oikeus tehdä kannellisia laivoja. Ja sitten kun sitä viljaa lähdettiin Tukholmasta tuomaan, ja jos ei sulla ollut kannellinen laiva, niin se viljahan sitten, no jokainen voi tietää, kuinka sille käy tuolla merenkäynnissä. Mm-hmm. Niin Iisakki sitten päätti, että ei se voi noin olla, ja hän sitten otti ja rakensi sen kannellisen laivan, ja sai ruokaa tuotua tänne, mutta sai myös semmoisen pienen työleirin tuolla Långholmensin fängelsessä, eli Tukholman vankilassa, mutta loppu hyvin, kaikki hyvin, että Iisakista tuli kuitenkin semmoinen sankarismies, joka toi oikeuden tälle alueelle ja jyräs vähän sitten noitten ruottalaisten valtaa ja päätöksiä. Mutta Iisakki on ollut hyvä tyyppi. Täytyy kysyä, että voiko sanoa näin, että se Iisakki olisi sitten ollut tämmöinen niin kuin hyvää tekevä merirosvo? Niin, kyllähän tällä alueella on semmoiset pitkät perinteet tuon salakuljetuksen suhteen, että mut kuitenkin ennen kaikkea hyvää tekee. On sulla kyllä melkoinen kotipaikka, Mira. Aattele, tämmönenkin viihtyy täällä oikein hyvin, että ei tuu tylsää hetkeä. Joo, uskomattomia juttuja kyllä. Mut hei, nyt kun on sumpit juotu, niin lähdetäänkö etsimään keikkapaikkaa? Joo. Mukavaa iltaa ja kiva kun kävi. Kiitos, että saatiin kevästä. Ja nähdään keikalla. Niin nähdään. Okei. Okay. Onko Ida silmät kiinni? On. Jännittääkö? Vähän. Hyvä, nyt mennään. No niin. Onko sulla itsellä mitään hajua siitä, että minkä näköinen tämä muutos voisi olla? No ei. Mulla on vaan sama juttu. Älä vieläkään aukase. Täällä on sua muutama tuttava oottamassa. Noniin. Mä laitan sut nyt tähän kohti. Tähän. Ja siinä sun eessä on nyt peili. Joo. Ja sitten kun annan luvan, niin sitten saat aukasta silmät. Ootko sä valmi siitä? Oon. Nyt sä voit aukasta silmät. No miltä tuntuu? Eikö se ole ihan huikea?
Sä oot ihan superkauniin näköinen. Ja hiukset onnistu kyllä täydellisesti. Ja kaikki vaatetus, mitä järjestettiin, niin ihan todella mahtavan näköinen. Että kyllä rohkeasti uskaltaa lähteä keikalle ja no niin, vaikka minne tuon näköisen. Mut hei, mene sun kavereiden tyköön ja lähdetään viettää iltaa. Iida, nyt on laulut laulettu ja päivän pulkassa, niin mikä se on fiilis? No aivan loistava, että pääs siitä aamuisesta järkytyksestä ja kammotuksesta eroon, niin mulla oli aivan loistava päivä teidän kanssa. No sä menisit juosta karkuun alun perin. Joo. Ja sain sut kiinni, mutta mites nyt kun ajattelet jälkeenpäin, niin olisitko toivonut, että olisit päässyt karkuun vai toivoisitko, että olisit tässä tilanteessa? Kyllä mä luulen, että tämä tilanne on ehkä parempi kuin jos olisin lähtenyt karkuun. Että oli onni, että sattui näin nopea poika perään. Joo, kyllä. Hyvä juttu. Mutta hei, kiitos tuhannesti, että sä olit mukana. Meillä oli ihan superkiva päivä. Ja ei muuta kuin iloisia päiviä tulevaisuuteenkin. No niin, samoin. Kiitos.